Se on ainut hänen showssaan. Juontajanne Viitoritori, Ilta-Ainokaupunki, joka kertainen juontajanne Mira Johanna on hieman teippaantunut tällä hetkellä. Joten ajattelin, että tämä olisi uusi homma Viitoritorille, sillä valtamalla Ainokaupungin loin täydellisen kaupungin. Ja ensin olisin pelastanut sitä. Ajattelin, että Viitaan pukeutuminen kunnioittaisi ja tulisi toivoa Ainokaupungin, mutta myöhemmin olen ajatellut, että vain vain huomiota. Joten mistä saisin sitä parhaiten kuin Ainotanchosta. Ja varmistaakseni, että ette menetä hetkiäkään, olen asentanut viitta antennit katsomakseni kaikki lähetykset Ainokaupungissa. Jos vaihdatte kanavaa, tai pahempaa, sammutatte näköradionne, ne räjähtävät. Oihan viittani kääpäsu, punaviitta. Mustatassu, elossa. Ärsyttävää, mutta ei yllättävää. Olemme täällä pysäyttämässä sinut, viittaitari. Ja kuinka ajattelisin tehdä sen? Niin kuin vilkkaaja sanoi, kun lävisti käpänänsä, shown täytyy jatkua.